Lähdettäis saunaan. Ai nyt lähdetään saunaan. No, kello on 10 yli jo. Hei, saman tien jääkaappiin ne. Noniin. Joo. Mikä ääni? Tätä Jammi voi laittaa. Ei, todellakaan. No miksei? Nyt Jammi menee ylös sitä koiraa kattoo nyt. Sitten Roni lähtee ulos. Ronilla on lupa olla 600 ulkona nyt. Ja syömään 6. Herra Jumala! Voi kun mä säikin. Ei jääkaapissa olla! Voi kun mä säikin. Vitsi! Tässä enää kohtaus. Voi kun mä säikin. Herra Jumala! Oi. Nähdään kun olisi puutuneet kädet. Ei ole yhtään kyllä. Ei oo. Vähän oli viimeinen. Herra Jumala, miksi tää jääkaappi on ihan tyhjä? Mihin menee tavarat laittaa?